Tämä on tarina siitä, kuinka tavallisesta hiihtäjästä tuleekin intohimoinen golfari. Kaikki sujui tutun kaavan mukaan. Sain aamukahvit sänkyyn asti. Sitten mieheni ojensi minulle kirjekuoren. Mielessäni suunnittelin jo erilaisia hankintoja. Ostaisinko itselleni uudet lenkkikengät vai sittenkin sen kauan haaveilemani laukun? Vai käyttäisinkö rahan itseni hemmotteluun, ehkä kosmetologi, hieronta? Avaan kirjeen jännittyneenä ja vedän esiin lapun, jossa lukee, että voin varata ajan golfkurssille. Ahaa, tätä se siis oli. Mieheni haluaisi jälleen ryhtyä pelaamaan golfia. Miten suloista hän haluaa ryhtyä harrastamaan sitä kanssani. Golf ei kylläkään ollut minulle lajina aivan uusi tuttavuus, sillä olihan joskus kauan sitten kiertänyt yhden kierroksen kädinä, eli mailankantajana. Mutta silti en ollut ajatellut, että se olisi koskaan juuri minun lajini. Päätin ottaa härkää sarvista ja lähteä heti ensimmäiselle mahdolliselle kurssille toukokuussa. Muuten se olisi voinut jäädä tekemättä. Kurssilla opettelimme lyömistä, golfetikettiä ja 3 päivän uurastuksen jälkeen sain vihdoinkin oman green cardini ja pääsisin pelaamaan vapaasti. Toki kurssilta jäi myös rakot käsiin. Mieheni varmisti golf-intoni sillä, että hankki minulle upouudet mailat, hienon mailasetin, ja nyt ei auttanut muu kuin lähteä sinne rangelle palloa lyömään ja harjoittelemaan. Ja kesän aikana kipinä todellakin syttyi. Syttyi niin paljon, että talvella piti päästä jo golfsimulaattorinkin välillä lyömään. Ja joululahjapaketista, kuinka ollakaan, kuoriutui esille koko perheelle viipeli. Ja näin voinkin todeta, että golf-talviharjoittelumme ei ollutkaan kovinkaan yksipuolista. Parasta golfin pelussa on mielestäni se, että se tapahtuu ulkona, kauniissa maisemassa ja se, että luonto on lähellä. Esimerkiksi viime perjantaina leikkisä ketunpoikainen juoksenteli pallojemme perässä ja veikin pari palloa mennessään pesäänsä todennäköisesti. Sääntökirjaa joutui taas selailemaan ja löytyyhän sieltä kohta tällaisellekin sattumukselle. Vaikka kesä oli suht helteinen, niin ei se meitä haitannut. Meidän golfporukalla kiersimme 40 kertaa Annilan golfkentän ympäri ja edelleen on hole in one tekemättä. On paljon pariskuntia, jotka eivät pysty pelaamaan golfia keskenään, mutta meillä se ei ole ollut este. Uskonkin, että meidän perheessä tullaan pelaamaan golfia niin pitkään kuin koukkujalka nousee ja haaveena meillä ehkä on päästä talvella Thaimaaseen pelaamaan golfia. Usko tai älä, golf koukuttaa. Kannattaa silti kokeilla.